Ja nyt me aletaan purkaa vaikka tuota täältä, että onnistuneen muutoksen rakennuspuut, kukas teillä täältä kommentoisi ja kertoisi, että mitä olette ajatelleet? Kyllä sen pitäisi olla päällä. Nyt kuuluu. Sari Jokinen THL:stä. Sari vielä vaikka ylös, joo, niin että kaikki näkyy. Ole hyvä. No niin. Me täällä pohdittiin sitä, että ihan ensimmäisenä niin asenne kuntoon. Eli se, että ollaan valmiita siihen muutokseen ja että se on niin kuin kauttaaltaan johdosta ihan sinne ruohonjuuritasolle asti. Ollaan valmiita tekemään niitä muutoksia ja näkemään asiat uudella tavalla. Sitten tätä yhteistyön selkiyttämistä, eli ensinnäkin se, että tehtäisiin yhteistyötä ihan kaikkien osapuolten kanssa ja pidettäisiin niin kuin tasavertaisina, oli se sitten se asiakas tai sitten se johtaja, niin jokaisella on se oma näkemyksensä siitä, miten parhaiten nämä asiat hoidettaisiin, kenenkään se näkökulma ei ole ja kenenkään niin kuin se asiantuntemus ei ole väärä tai huonompi, vaan että siitä kerätään niitä palasia ja koitetaan saada ne sitten yhteen semmoiseksi, että siitä tulee hyvä kaikkien osapuolten kannalta. Sitten yksi, mikä olisi hirveän tärkeää, on sitten nyt, kun meillä on menossa sote-uudistusta ja lainsäädännön uudistuksia ja meillä on pohjalla se olemassa oleva lainsäädäntö, että miten nämä yhdistettäisiin sillä tavalla, ettei nyt tehdä niin kuin yhdellä taholla yhtä ja toisella taholla toista, eli semmoinen niin kuin jotenkin vahva koordinaatio, se olisi toinen tai kolmas tärkeä asia. Oliko ryhmäläisillä vielä jotain, haluatteko lisätä? Näin kiteytettynä. Mietittekö sitä, että asenne on kiinnostava? Mä ajattelin, että puhutaan siitä myöhemminkin vielä tänään. Miten asenne muuttuu? Me aina kaikki toivotaan, eikö niin, että erityisesti vanhustenhuollossa me toivotaan sitä. Mietittekö sitä yhtä? Ei me sitä mietitty, mutta jos mä niin kuin itse ajattelen tätä asiaa, niin eihän se asenne lähde mistään muualta kuin siitä omasta itsestä, että jokaisesta meistä ei kukaan voi tulla sanomaan, että nyt sun pitää asennoitua tällä tavalla, vaan ihan jokaisen meidän täytyy katsoa peiliin ja ajatella sitä, miten me itse asennoitaan. Ja kuunnella toisia, olla avoimia, ei tyrmätä mitään, siis suoralta kädeltä, vaan että aina ollaan valmiita keskustelemaan ja kuuntelemaan sitä toista, niin siitä se lähtee. Joo, kiitoksia. Meillä olisi vähän tekemistä, eikö niin, tämän suomalaisen kulttuurin kanssa, kun meillä tuppaa olemaan se, kun joku jotain sanoo, niin ei kulu kuin tuntia kaksi, niin kaikki on jo tyrmätty. Katsotaanpas, kuka täältä kommentoisi, missä kulkee tässä. Otetaan toinen vielä samaa tematiikkaa. Sä, ole hyvä. Onnistuneen muutoksen rakennus. No niin, aika paljon. Nouse säkin seisomaan, että ihmiset näki. Kiitos. Aika paljon samoja asioita pohdittiin ja puhuttiin paljon verkostoitumisesta ja juurruttamisesta, että se on erittäin tärkeää, että miten tämä niin kuin 3 vuotta on erittäin lyhyt aika, että tämä on suuri hanke ja pitäisi olla seuranta-aika alueellisesti, pitäisi olla sehän yhteinen projekti alueellisesti ja se on haasteellista, koska kunnat ovat niin erilaisia, on isoja kuntia ja sitten pienet kunnat. Ja puhuttiin myös johtajuudesta, että miten me voidaan tukea nämä johtajat. Tästähän tuli jo aamupäivällä siitäkin, että miten voidaan tukea muutosjohtamista, miten me saadaan kaikki tämä asennemuutos ihan juuritasolle. Oliko tässä muuta? Saatte kommentoida. Sitten puhuttiin vapaaehtoistyöstä myös, että miten me saadaan tämä kolmas sektori vielä enemmän mukana, ja silloin ajateltiin just tätä yksinäisyyttä vanhusten huollossa. Nyt saa ryhmäläiset lisätä, jos tulee mieleen jotain, sanokaa. Oni,
tyytyväisyys vallitsee ryhmässä. Kiitoksia teille. Sitten mennäänpä kakkoseen. Ole hyvä, sä kun kerrot meille, meidän vai teidän hanke? No kiitos. Me itse asiassa, jos tämä meidän muistiinpanon henkilö voisi ehkä kuitenkin jatkaa. Joo, Sonja Meskanen tuolta fysiogeriatriasta palveluntuottajapuolelta ja kuntoutuksen ohjaaja, opiskelija ja omaishoitaja monessa roolissa täällä. No me kyllä päädyttiin ryhmämme kanssa siihen, että meidän hanke. Kustannusrakenteesta vähän pohdiskeltiin ja ehkä isona asiana sitten oli tämä nimenomaan, mikä täälläkin on puheenvuoroissa noussut, että hankkeita meillä on paljon, mutta et kuka huomioi sen, että ne oikeasti jatkuu. Eli nimenomaan tämä kärkihanke nousi nyt tässä isona keskusteluun. Osallistaminen, sitten tämmöinen termi kuin kotiin laitostuminen myös arvelutti. Et paljon puhutaan nyt siitä, että mitä siellä kotona, mitä sinne tuodaan ja että ihmiset on siellä, mutta että se on myös riskitekijä olla vaan kotona. Teknologiasta käytiin hyvää keskustelua tässä oman ryhmämme sisällä, että myös se, että mitä se mahdollistaa, mutta että se ei ole vastaus kaikkeen. Palvelupisteistä oltiin samaa mieltä, kun täällä on jo noussut esiin, että ei voi juoksuttaa ihmisiä. Ja sitten tämmöisessä järjestelmien yhteensopivuudessa meillä on varmasti paljon tekemistä, että eri paikat keskustelisi myös tietoteknisesti keskenään, niin olisi kaikkien etu. Mitäs me vielä täällä? Ja täällä nousi jo esiin se, että nykyään edelleen asiakas joustaa, järjestelmä ei. Et siinä on varmasti iso työ edessä. Niin, meidän hanke, jos saadaan aikaan pysyvä muutos. Kyllä. Kiitoksia. Joskus musta toimittajana tiedättekö tuntuu, että Matti näytti sellaisen kalvon ja Päivi näytti sellaisen kalvon, kun kuvataan meidän järjestelmää. Jos katsotaan terveydenhuollon rahoitusta, niin sellainen samanlainen kalvo on tosi helppo piirtää tuonne ja niin edespäin, niin edespäin. On melkein asia kuin asia, niin valtava pirstaleisuus leimaa, että tässä on, niin kuin sanoitte, niin kyllä varmaan hivenen tehtävää. Otetaanpa sitten täältä. Uskaltaako tässä ryhtyä uudenlaiseen yhteistyöhön? Kuinka pelokkaita täällä ollaan? Sä otat mikrofoni, ole hyvä. Joo, Tuulikki Siltari Helsingin kaupungilta. Ja ehdottomasti niin ryhmä oli aivan samaa mieltä, että ilman muuta pitää uskaltaa ja uusia yhteistyökumppaneita. Ja ehkä meidän keskustelusta meni vähän siihen, että me ei niinkään puhuttu niin kuin kotihoidosta, vaan siitä niin kuin kotona asumisesta myös niin kuin siinä elämänvaiheessa, kun toimintakyky voi olla jo ikääntymisen myötä rajoittunut. Ja tässä mielessä niin me haettaisiin niin kuin tosi tosi paljon myös niin kuin uusia yhteistyökumppaneita ja tehostettaisiin niin kuin vanhojen kanssa. Eli tietysti asiakkaat ja asukkaat on tärkeä asia, mutta siinä myös käytiin keskustelua siitä, että ei ole mitään eläkeläisiä tai vanhuksia, vaan eihän ole mitään ikärajaa, jolloin meistä kaikista tulee samanlaisia. Et meillä on erittäin niin kuin hyvin toimeen tulevia ja monella lailla niin kuin pärjääviä ihmisiä, ja sitten meillä on hyvin syrjäytyneet koko elämänsä niin kuin hyvin niin kuin varjossa eläneitä ihmisiä, ja ne tarpeet ei välttämättä niin kuin mene yksi yhteen, että meillä on ennen kaikkea niitä yhteistyömuotoja sinne, ei niihin aktiivisiin järjestöihmisiin, jotka tuovat ääntänsä, vaan sitten se toinen joukko, joka ei välttämättä niin kuin ääntänsä näiden rakenteiden kautta saa esiin. No sitten sosiaali- ja terveys edelleen, yhteistyö, sosiaali- ja terveys, niin kuin palvelujen kesken on kovasti tehostunut, mutta kyllä siinä vielä kehittämistä on, että näin katsotaan koko maata. No sitten kun mietitään sitä kotona asumista, niin sehän on nimenomaan kaikkea muuta kuin sosiaali- ja terveyspalvelu. Voisi vaikka kärjistää, että jos niin kun on sosiaali- ja terveyspalvelujen varaan joutunut, niin peli on menetetty jo, että aikaisemmin siis kaikki lähipalvelut, liikenne, meillä oli liikenteenkin edustaja tässä, ja kauppapalvelut, koko se normaali arkielämä, mitä itse kukin niin kuin meistä tarvii. Ja sitten tämä yhteisöllisyys, tällainen naapurusto, että sitä sellaista kansalaiskeskustelua esimerkiksi siitä, että kuinka pitkään muistisairas ihminen voi asua kotona.
kun me käydään hyvin niin kuin herkästi, no nyt on erityisesti nyt tämä heitteille kotona -keskustelu niin kuin käynnissä, että hyvin niin kuin mielellään laitetaan ne ihmiset niin kuin pois piiloon. Ja muistisairaiden osaltahan niin me ihan kylmän rauhallisesti ilman oikeuden päätöstä heidät niin kuin suljetaan hoivakotiin lukkojen taakse ihan hyvää tarkoittain, ja ei siitä sen kummempaa keskustelua käydä, että sellaista niin kuin uutta yhteistyökeskustelua kaivattaisiin. No, hyvinvointiteknologia täällä tulikin. Minkälaisia uusia ratkaisuja digitalisaatio tuo ylipäätänsä hyvinvointiteknologiapalveluita verkossa? Millä lailla niitä voi käyttää, millainen ne käyttöliittymät on semmoisia, että niitä opitaan käyttämään. 2-vuotias tänä päivänä niin tablettia ihan suvereenisti käyttää, miksei silloin 80-vuotiaskin, että hyvin paljonhan se on niin kuin meidän asenteista kiinni, että minun äitini 85-vuotias sanoi, että minä en tuohon katso, mutta kun 2-vuotias lapsenlapsen lapsi siinä vieressä niin sitä tablettia käyttää, niin jos minä nyt kuitenkin, että ei välttämättä ole taito, vaan asennekysymys. Taksit, julkinen liikenne, erilaiset uudenlaiset ratkaisut. Me odotellaan niitä robottiautoja, että me mennään pihalle ja istut autoon ja sanotaan, että kauppaan. Ja sitten se vie meidät kauppaan. Jakamistalous, joka on näitä uusia muotoja, millä lailla me niin kuin järjestetään näitä palveluja tämän jakamistalouden kautta. Sitten oli vielä näitä uudenlaisia malleja, näitä korttelitalonmies ja posti laajentaa toimialansa niin kuin erilaisiin avustaviin tehtäviin ja muuta, että ihan uudenlaisiin ratkaisuihin lähettäisiin myös toivottavasti tämän hankkeen myötä, ettei keskitettyisi vaan näihin niin kuin ammattilaisten palveluihin. Mä joskus vuosia sitten jo oppinut taisi olla Martti Kekomäki, joka tulee terveydenhuollon puolelta, joka opetti, että 80% ihmisen hyvinvoinnista tulee ihan jostain muusta kuin sosiaali- ja terveyspalveluista, niin se on juuri näin, kun sanoit, että se on varmaan hyvä muistaa. Täällä soivat sitten kellot, kenelle? Sulle. Ole hyvä. Kiitos. Olen Lehtimäen Vuokko Hämeenlinnan kaupungilta. Me keskusteltiin vähän äärestä ja laidasta, koska tuntui siltä, että aika monelle ne kellot soivat. Me aloitettiin tämmöisistä iäkkäistä, jotka avuista palveluista kieltäytyvät. Eli miten heille saisi sitten positiivisia kelloja soimaan. Asiakasohjauksen merkityksestä puhuttiin paljon, erittäin keskeistä tässä sirpaleisessa kentässä. Palvelujen sisällöistä vastaavilla soi kellot, ainakin pitäisi soida. Kolmannen sektorin kanssa koordinointia, siitä vastuuta, ennaltaehkäisevän toiminnan nosto ja yhteistyön mahdollistaminen ennen kaikkea kolmannen sektorin järjestötoimijoiden kanssa. Samaten viestintätoiminnan ammattilaisten yhteistyö kuntasektorilla ja järjestöjen kesken. Siinä muutamat. Kiitoksia tavattoman paljon. Nyt mä kysyn katson, että onko noin mennyt jo, on ne menneet jo jonnekin. Ajattelin, että he olisivat voineet pari sanaa kommentoida, mutta haluaako joku täältä vielä sanoa 2 minuuttia aikaa, kelle kellot soi, ja sitten pääsette syömään? No, meillä oli tämä, kenelle kellot soi, ja me huomattiin, että aika monta tahoa tarvii tätä tietoa, koska tämä on erityisosaamisen aluetta, ja siitä pitäisi olla. Varmaan törmätään näihin asioihin, kun perheet tuo tarpeita, että ei ymmärretä niitä tarpeita, niin tarvitaan niistä tietoa myös ammatti-ihmisille. Ja sitten toinen, meillä oli kyllä hyvin, meillä oli hyvin vilkas keskustelu tässä, ja mietittiin sitä myöskin, että lasten perheiden tilanne on erilainen kuin ikäihmisten, koska lapset tarvitsee sen itsenäiseksi kehittymisen tarpeen. Se on paljon isompi projekti kuin hoitotyöt. Sitten mietittiin, että lasten perheiden kohdallahan se on koko loppuelämää koskeva asia. Se on pitkä, vuosikymmeniä ehkä. Niin tarvittaisiin omaiselle turvata myös oikeuksia, toimeentulo, eläkekertymät, sosiaaliturvat muun muassa. Kiitoksia tavattoman paljon kaikille. Minusta se on ihana kuunnella tämmöisissä tilanteissa aina, kuinka vilkas on puheensorina koko salissa. Palauttakaa ne laput tuohon valkoiselle pöydälle ennen kuin lähdette syömään.